Hyvää huomenta. Pörsseissä on nähty raju helpotusralli vaihteluksi putoavin puukkojen hippasille. Monien pörssiyhtiöiden kohdalla onkin aiheellista kysyä, joko olisi riittävästi sitä pahaa hinnoissa. Sota Ukrainassa ei ole edennyt, stagflaatiopuheet voimistuvat markkinalla. Huono uutinen on, että lähes ainoa varmempi tapa taittaa inflaatiokeskuspankkien muskeleilla on ajaa talous taantumaan. Maailman suurimmassa taloudessa Yhdysvalloissa Bloombergin ekonomistit odottavat inflaation rallattelevan yli 6% läpi tämän vuoden. Puhutaan tällä videolla, mitä kaikkea muualla taloudessa on tapahtunut samalla kun sijoittajan huomio on Ukrainan sodassa. Vaikka Ukrainan sota vilisee uutisotsikoissa, ei se ole suinkaan ainoa pörsseihin vaikuttava asia. Sijoittajan on hyvä vilkuilla myös, mitä muualla maailmassa oikein tapahtuu. Esimerkiksi Kiinassa, joka on maailman toiseksi suurin talous, ollaan lyömässä kunnon elvytystä tulille, mutta samalla kiinteistömarkkinan sulaminen jatkuu uhkaavana. Rahoitusmarkkina oirehtii oikein kunnolla, mistä kertoo kiristyvät rahoitusolot ja vastapuoliriskien korostuminen. Muista laittaa peukkaa ylös ja kommentoida, jos opit videosta jotain uutta ja viihdyit. Ukrainan sota on inhimillinen kriisi, jota on henkisesti raskas seurata. Siitä huolimatta, että se on kaiken uutishuomion keskipisteenä, ei sota ole suinkaan ainoa pörssiä liikuttava asia. Jo ennen sodan syttymistä pörssin eri sektorit ja osakkeet, kuten hypestonksit ja teknoosakkeet, laskivat. Taustalla on ollut tosi liian innokkaasti venyneiden arvostuskertoimien sulattelua. Korkojen nousu on terävä neula, joka on osunut käytännössä koko pörssin ilmapalloon. Ei liene sattumaa, että pörssin nousu tyrehtyi kautta linjaan samalla, kun korot lähtivät nousuun. Käsistä lähtenyt inflaatio, jonka väliaikaisuus tuntuu yhtä väliaikaiselta kuin dinosaurusten aikakausi maapallolla, se kesti siis noin 170 miljoonaa vuotta, on osakkeille myös murhe. Ensinnäkin inflaatio syö monien firmojen kannattavuutta, kun raaka-ainekustannukset nousevat. Viimeksi eilen säilytyskippoja valmistava Ortex raportoi tuloksensa puolittuneen raaka-ainekustannusten paisumisen takia. Toisekseen korkea inflaatio kasvattaa painetta nostaa korkoja. Ukrainan sota on kiihdyttänyt inflaatiota, koska Venäjä on tärkeä raaka-aineinen kuten öljyn tuottaja. Koronastynäkymiä Ukrainan sota on lykännyt, mutta lohtu on laiha, kun samalla osakkeiden riskitaso on kasvaneen taantumavaaran takia todettu korkeammaksi. Tämä siis pienenä muistutuksena osakkeita ajavista ajureista. Osakemarkkinoilla on selkeästi ollut pientä paniikin poikasta Suomessa ja maailmalla, mistä kertoo välillä jopa 10% päivävauhtia sukeltavat osakkeet ja reilusti pakkasella olevat indeksit. Mutta riskin tai diplomaattisesti ilmaistuna epämiellyttävien lopputulemien mahdollisuuksien kasvu on näkynyt värähdellen myös rahoitusoloissa. On tärkeää ymmärtää, että useimpien bisnesten päivittäinen liiketoiminta nojaa sujuvan rahoituksen saamiseen. Mitä pääomaraskaampi bisnes, sitä isommassa roolissa pankkien tai sijoittajan antama rahoitus on. Jos rahanat käännetään kiinni, tulee itku pitkästä ilosta. CCC-luokan eli NS-purkulainajan korkoero suhteessa turvalliseen korkoon on lähtenyt jo kasvamaan Yhdysvalloissa. Tämä ei ole kuitenkaan vielä dramaattista ja eron kasvu voi johtua hyvinkin vain siitä seikasta, että korko- ja talousympäristö ovat kuumentuneet. Talouskasvuhan on ollut edelleen voimakasta. Toisekseen taso ei ole mitenkään hälyttävä, vaan pikemminkin kimpoa poikkeuksellisen matalalta pohjalta. Myös vakaammissa lainaajissa on näkynyt korkoeron paisumista. Käsittääkseni takana on myös se seikka, että firmat uudelleen rahoittavat lainoja vauhdilla, ettei vain jäisi tyhjä arpa käteen, mikäli rahoitusmarkkina heikkenisi merkittävästi Ukrainan sodan takia. Hieman kiristyvät rahoitusolot näkyvät myös Bloombergin indeksissä. Yhdysvalloissa finanssiolot ovat lähes yhtä kireitä kuin vuoden 2018 lopun kauppasota ja korkoennusto paniikissa. Silloinhan SP500 laski 20% huipuistaan. Jos sama kävisi tällä kertaa, olisi pörssillä varaa ottaa vielä hetki lisää runtua. Euroalueella tilanne on vieläkin kuivempi, joskin se on elpynyt viime päivinä hieman. Monet pörssiyhtiöt ovat hoitaneet rahoituksessa kuntoon koronakriisissä, kun rahoitus meinasi katketa totaalisesti. Koronapandemian aiheuttama shokki taloudellehan oli melkein aiheuttaa uuden finanssikriisin, kunnes keskuspankit patosivat uhkaavan tulvan. Tämä on seikka, mikä meni niin nopeasti ohi, ettei moni varmaan edes tajunnut, kuinka uhkaava tilanne oikeasti oli keväällä 2020. Yhtä kaikki, käsittääkseni velkaisilla firmoilla ei ole vielä kuumat paikat, mutta jos jostain syystä talous hiljenisi enemmän, esimerkiksi Ukrainan sodan aiheuttamien pakotteiden ja elvytyksen hiipumisen takia, voi jotenkin velkaisilla firmoilla näkyä ritinää ja ratinaa taseissa sekä stressin merkkejä talousjohtajien kasvoissa. Riskitason nousu näkyy myös pankeissa. Esimerkiksi useiden pankkien CDS, Credit Default Swapit, eli suomeksi luottoriskijohdannainen, jolla suojaudutaan toisen maksukyvyttömyyttä vastaan, ovat nykineet voimalla ylöspäin. Näin esimerkiksi aina ongelmiin eksyvien Credit Suissein ja Deutsche Bankin kohdalla, mutta myös vakavaraisen Nordean kohdalla käppyrä on hieman suvainnut kohota. Eikä amerikkalaispankit ole immuuneja, vaan omien sanansa mukaan linnoitustaseen omaavan JP Morganinkin riski on noussut.
Ei nämä vielä missään koronakriisin tasolla pörrää, mutta kasvavapaine finanssijärjestelmän laipioissa on hyvä tiedostaa, kun sukelletaan syvemmälle. Ja huom, nämä sinkoo aina ylös, kun talouteen ilmenee ryppyä, eli mistään nurkan takana vaanivasta finanssikriisistä tämä ei suinkaan aina kerro. On ihan tervettäkin, että riski palaa markkinalle keskuspankkien vetäessä turvapatjan alta pois ja kuka tahansa epeli ei saa lainaa hulivili-yrityksiinsä. Tämä näkyy myös pankkiosakkeiden kehityksessä. Sekä Jenkeissä että Euroopassa pankkiosakkeista koostut indeksit tuottivat erinomaisesti vuoden alussa, mutta ovat sittemmin rypenneet niin, että ovat tuottaneet yleisindeksi SP500 kanssa saman verran duffea. Yhtä kaikki, jos omistaisin omassa salkussa pankkeja tai ultravelkaisia firmoja, jotka ovat rahoittajien anteliaisuuden armoilla, nostelisin ainakin kulmakarvojani ja petäisin riskit rahaolojen kiristymisestä mielessä. Huomatkaa, että monilla buntsibum-bisneksillä, kuten pörssiin listautuneet tuoreet sähköautofirmat Rivianista Lucidiin, tekevät jäätävää tappiota investoidessaan isosti liiketoimintaa samalla kuin itse liikevaihto on pientä tai olematonta. Kotipörssissä muun muassa Nightingale on esimerkki firmasta, jonka liiketoiminnan kassavirta ei tule vuosi olemaan positiivista, vaikka sillä onkin iso kassa, jolla mällätä vuosikausia. Tällaiset bisnekset ovat siis sijoittajan rahoitusarmeliaisuuden armoilla, eikä moni pysy pystyssä pitkään negatiivisen kassavirran kanssa. Bisnekset voivat olla veitsen terällä, jos tilanne pahenee. Viime vuosien sijoitusympäristö on kannustanut riskinottoon alkuvaiheen bisneksissä, joilla ei ole vielä konkreettista liiketoimintaa, vaan ainoastaan siistejä PowerPoint-slideja. Tämä on kostautunut jo nyt monelle sijoittajalle römäkän kurssilaskun muodossa, mutta jälki voi rumentua lisää, mikäli rahoitusolot jatkavat kiristymistään. Maailman toiseksi suurimmassa taloudessa Kiinassa julistettiin viime viikonloppuna, että talouden on määrä kasvaa 5,5% tänä vuonna. Siinä missä meillä suhteellisen vapaissa länsimaissa talous ohjautuu pitkälti itsekseen, Kiina on komentotalous, jossa kommunistinen puolue heiluttaa tahtipuikkoa. Ottaen huomioon maan haasteet koronakriisissä on BKT:n kasvutavoite haastava. Tämä indikoinee, että maan pitkä yritys hillitä velan paisumista heitetään hetkeksi taas romukoppaan turbulentissa talousympäristössä. Kiinan ongelma tiivistetysti ja mutkat suoraksi vetäen on, että maan talouskasvu on nojannut viimeistä yli 10 vuotta uusien moottoriteiden, lentokenttien ja muun infrastruktuurin rakentamiseen, jolle ei välttämättä ole taloudellisia perusteita. Se on silti paikallishallinnolle helppo tapa päästä nopeaan talouskasvuun, koska velalla voi ostaa niin paljon kasvua aikaiseksi kuin lystää. Kiinan investointien osuus bruttokansantuotteesta on yli 40%, kun kehittyneissä länsimaissa suhdeluku on päälle 20%. Kiinan kommunistinen puolue haluaisi ainakin puhetasolla, että Kiinan talouskasvumalli orientoituisi pois investoinneista ja vientiriippuvuudesta kohti kotimaista kysyntää, kuten Yhdysvalloissa ja muualla länsimaissa. Ongelma on, että se tarkoittaisi nallekarkkien siirtämistä paikallishallinnon eliitin taskuista tavallisen kansan taskuun sekä kasvavaa markkinatalouden valtaa, mihin eliitti ei selkeästi ole valmis, kuten on nähty esimerkiksi teknoyhtiöiden rusikoinnissa viime vuosina. Yhtä kaikki uusi rundi, jossa vedetään se 7. moottoritie 6 aiemman viereen, boostaa lyhyellä välillä talouskasvua. Sen lisäksi Kiinassa pankkien luottokriteerejä on löysätty, jotta lainahanat murentuvalle kiinteistösektorille pysyisi auki. Kuten esimerkiksi aiemmalla videolla deflaatiovaara kävi läpi, Kiinan kiinteistökupla on sellainen elefantti posliinikaupassa, ettei oikein kukaan tohdi toivoa sen liikkuvan sieltä mihinkään. Kiinassa velalla itsensä yljynneiden kiinteistökehittäjien vauhtia on haluttu suitsia. Kuuluisimpana ongelmiin ajautui aiemmin Evergrande. Vuoden alussa useiden suurien kehittäjän asuntomyyntien määrä on romahtanut. Kiinteistökehitysbisneksessä leikki ei kauan jatku, jos uusia asuntoja ei saada myytyä, koska myynneistä saadaan kassavirtaa, jolla maksaa palkat sekä ne velat. Kiinteistösektorin kurimushan näkyy meidän kotimaisen pörssiyhtiön Koneen kommenteissa, sillä hissimarkkina odotetaan supistuvan Kiinasta tänä vuonna. Kiina on Koneen tärkein yksittäinen markkina ja Koneen osake onkin inflaatiokurimuksen ja Kiinan ongelmien kourissa pakitellut isosti. Vaikka tähän asti maailmalla luotettu kommunistisen puolueen kyky rautanyrkillä lakaista tappiot ja huonot investoinnit maton alle, on olemassa riski, että joku kävelee maton päältä ja kaikki pöly leviää huoneeseen, tukahduttaen markkinat. Ei liene sattumaa, että Kiinan pörssit ovat olleet laskussa jo vuosikausia talouden oirehtiessa voimakkaasti. Tuskin kukaan pahastuu, jos vähän ilkkuu kommunistisen puolueen ongelmille, mutta samalla on hyvä muistaa, miten autoritäärisillä mailla on pahaa tapaa harhauttaa kansaa ongelmilta aiheuttamalla uusia ongelmia esimerkiksi naapuriensa kanssa. Tähän asti Putinin Ukrainan mutavellipaine on ollut sellainen sooloilu, ettei Kiinan rohkeus yrittää kokeilla kepilejätä Taiwanissa ole varmaan kauheasti kasvanut, mutta jos Kiinan talouden ongelmat kärjistyvät pitkään, voi mieli muuttua. Samalla maa panostaa valtavasti ydinasekapasiteettinsa kasvattamiseen, jotta maailman ei suinkaan tarvitsisi stressata ainoastaan Venäjän ydinaseuhkailuja. Ydinaseista puheen ollen, Blummalla oli sitaatti eräältä strategiatalolta, että vaikka oikea maailmanlopun uhka on noussut,
Kannattaa osakkeiden suhteen olla positiivinen 12 kuukauden säteellä, etenkin jos ydinasesapelin kalistelusta tulisi isompi dippi pörssiin. No, onhan tuo niin, ettei silloin niistä osakkeista tarvitsisi kauheasti murehtia, jos ohjukset lentelee. Ja jos ne ei lennäkään, voi tulla melkoinen helpotusralli. Kaikkea sitä joutuukin tänä päivänä miettimään, kuin kylmää sotaa elettäisiin uudelleen, tai eletäänkin nyt käytännössä. Inderes.fistä löytyy tänään juttua muun muassa EKPn korkokokouksesta. Sen lisäksi löytyy yhtiöpäivityksiä muun muassa YIT:stä ja Netumista. Kiitos videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.